Moi, ja toivottavasti kaikille kuuluu hyvää. Tänään me puhutaan stressistä ja pohditaan sitä, että kuinka vakavaa tai vaarallista stressi nyt oikeastaan onkaan. Koska kaikki on varmaan kuullut näitä juttuja siitä, että stressi on meidän elimistölle tosi haitallista ja että se voi lyhentää meidän elinikää jopa 15 vuodella. Mutta tosi harvoin näistä jutuista selviää, että minkä takia, mitkä on ne käytännön syyt, joiden vuoksi stressi nyt on väitetysti niin vaarallista. Joten tänään me tullaan käsittelemään sitä, että onko se oikeasti niin vaarallista kuin väitetään, ja jos on, niin minkä takia. Eli mennään aiheeseen. Ja ihan ensimmäiseksi, jotta me voitais päättää, että onko se nyt vaarallista vai ei, niin meidän pitää tietää, että mitä stressi käytännössä tekee meidän elimistöllemme. Eli mennään ensin siihen, mutta ihan alkuun pitää todeta jälleen yksi tärkeä juttu. Kun puhutaan stressin vaarallisuudesta, niin me puhutaan kroonisesta tai toistuvasta stressistä. Eli me puhutaan ihmisistä, joita ressaa lähes koko ajan, tai he kokevat stressiä todella, todella usein. Eli tämä video ei nyt liity siihen, että jos sua ressaa kerran viikossa joku vaikea, ahdistava tilanne, ja sulle tulee siitä tämmöinen stressireaktio, niin siitä voidaan hyvin varmasti sanoa, että se ei ole mitenkään erityisemmin vaarallista. Sen sijaan tämmöinen kroonistunut tai liian usein toistuva stressi, mä sanon, että sen kohdalla nämä varoitukset valitettavasti pitävät paikkansa. Se vaikuttaa olevan todella, todella haitallista. Ja nyt me perehdytään siihen, että minkä takia näin on. No ihan ensimmäinen ja hyvin iso ja merkittävä syy, minkä takia ressi tai tämmöinen krooninen ressi on meille niin haitallista. Puhutaan semmoisesta käsitteestä kuin allostaattinen rasitus. Ja allostaattinen rasitus tarkoittaa sitä stressin pitkäaikaista kokonaisvaltaista vaikutusta meidän kehoon. Ja sama suomeksi. Kun meille tulee stressireaktio, niin se aktivoi kehossa useaa eri järjestelmää. Se aktivoi hermostoa, se aktivoi endokriinijärjestelmää, eli käytännössä näitä hormonia välittäjäainetoimintoja, ja se aktivoi sydän- ja verisuonijärjestelmää. Eli se vaikutus ja aktivaatio on aika isoa. Ja jos tämä tapahtuu vain satunnaisesti, jos sua nyt kerran viikossa joku asia vähän ressaa, niin meidän keho kestää sen ihan hyvin. Se ei ole mikään ongelma. Mutta jos tämä toistuu monta kertaa päivässä, päivästä toiseen, viikosta, kuukaudesta ja vuodesta toiseen, niin nämä meidän kehon järjestelmät altistuu kulumiselle ja pahimmillaan ne voi alkaa ennen pitkään pettämään. Ja sitten kun nämä järjestelmät alkaa pettämään, tai se sanotaan, että jokin osa jotain järjestelmää pettää, niin se saattaa käynnistää tämmöisen ikävän ketjureaktion. Eli kun jokin osanen pettää, niin jokin muu järjestelmä joutuu kompensoimaan sitä pettänyttä järjestelmää, tavallaan ottamaan sen vastuualueet itselleen. Ja joskus tämä onnistuu, joskus ei. Mutta silloinkin, kun tämä onnistuu, niin se on vain väliaikainen ratkaisu. Koska niihin jäljellä oleviin järjestelmiin alkaa tässä vaiheessa kohdistumaan enemmän painetta, jolloin lopulta pettää jokin seuraava osanen, jolloin jäljellä oleviin osasiin kohdistuu yhä enemmän painetta, jolloin nekin alkaa vuorotellen pettämään. Eli pitkällä aikavälillä tämä voi olla pahimmillaan todella, todella vaarallista. Eli tämä allostaattinen rasitus on ensimmäinen ja hyvin merkittävä syy siihen, minkä takia ressi on vaarallista. Sitten mennään toiseen syyhyn. No tämä seuraava iso syy liittyy sitten meidän immuunijärjestelmään, koska stressi vaikuttaa sen toimivuuteen. Ja sen vuoksi se
voi altistaa meitä sairastumiselle, se voi nopeuttaa tautien etenemistä ja se voi hidastaa taudeista paranemista. Eli tässä on tavallaan kolme vaikutuksen tasoa. Isompi todennäköisyys sairastua on esimerkiksi tehty tämmöisiä kokeita, missä terveiden ihmisten nenäkalvoille on sivelty jotakin flunssavirusta ja katsottu, että ketkä heistä sairastuvat ja kuinka nopeasti. Ja huomattiin, että jos ihminen on ressaantunut, niin se tulee todennäköisemmin kipeäksi. Se todennäköisemmin saa sen flunssaan. Sitten toinen taso on tämä, että kun on jo jokin tauti tai jokin vaiva, ja jos ihminen on ressaantunut, niin se tauti saattaa progressoida sitten nopeammin. Se saattaa edetä siellä elimistössä nopeammin. Ja kolmas taso on se, että se voi hidastaa siitä taudista paranemista. Eli mitä vähemmän ressiä, niin se voi vaikuttaa silleen, että ihminen paranee nopeammin. Mitä enemmän ressiä, sitä hitaammin se saattaa parantua. Ja tähän liittyy vielä yksi aika synkkä ja ikävä taso. Ressi ei vaikuta immuunijärjestelmään sinänsä välttämättä heikentävästi. Aina välillä törmää väitteisiin, että stressi heikentää immuunijärjestelmää, tavallaan laskee immuunipuolustusta. Mutta tämä ei ole koko tarina, vaan toi on ehkä liian iso yksinkertaistus. Jos mennään vähän monimutkaisemmalle tasolle, niin me voidaan ehkä sanoa, että stressi ennemminkin sotkee sen immuunijärjestelmän toimintaa. Eli se voi johtaa siihen, että joissain tilanteissa immuunijärjestelmä ei osaa valita sopivaa reaktiota siihen kulloiseen tilanteeseen. Ja käytännön esimerkki on nyt vaikkapa se, että stressi on nykyään yhdistetty esimerkiksi joidenkin allergioiden ilmaantumiseen tai vaikkapa Suomessa valitettavaan yleiseen sisäilma- tai hometalosairauteen. Otetaan käytännön esimerkki ja kuvitellaan, että mä syön omenaan. Ja omena ei ole ihmiselle eikä ihmisen elimistölle millään tavalla vaarallinen. Ja siitä huolimatta osa ihmisistä on allergisia omenalle. Ja käytännössä allergia meinaa tässä tapauksessa sitä, että keho virheellisesti tai meidän immuunijärjestelmä virheellisesti ajattelee, että se omena on meille vaarallinen, että se on tämmöinen haitallinen, ulkopuolinen tunkeutuja ja että immuunipuolustus täytyy suunnata sitä vastaan. Ja stressi joissain tilanteissa voi aiheuttaa tai altistaa tämmöiselle reaktiolle. Eli tavallaan jokin aine ei ole meille vaarallinen, mutta koska meidän immuunijärjestelmä on sekaisin, mahdollisesti osittain stressin vaikutuksesta, niin se sitten johtaa sen allergian puhkeamiseen. Ja jotkut allergiat saattavat olla hyvin vaarallisia, kun taas esimerkiksi tuo mainittu sisäilmasairaus tai tämä niin sanottu hometalosairaus. Ihmiset, joilla on se ja joilla on siitä semmoinen vakava muoto, tietävät, että sen kanssa eläminen voi olla todella, todella ikävää. Ja tästäkin syystä stressin kanssa kannattaa olla todella varovainen. Ei kannata päätyä tilanteeseen, jossa kokee kroonista tai liian toistuvaa stressiä. Se on oikeasti vaarallista. No sitten seuraava ja jälleen kerran aika ikävä vaikutus, joka stressillä saattaa joissain tapauksissa olla, on se, että se altistaa meidän hermostomme tämmöiselle ylivireystilalle. Eli käytännössä meidän hermosto virittyy tilaan, jossa se on tavallaan valmiina vastaamaan kaikenlaisiin haasteisiin ja uhkiin. Eli me ollaan niin sanotusti hermot kireällä. Mutta se virittyminen ei laske, se tavallaan ei laukea se jännitystila, jos näin saa sanoa, vaan ihminen tavallaan pysyy virittyneenä myös silloin, kun ei pitäisi. Myös esimerkiksi silloin, kun on aika levätä. Esimerkiksi kun on tutkittu näitä työssään loppuun palavia ihmisiä, burnouttia, loppuun palamista, niin siinä on hyvin tyypillistä se, että kun ihminen menee illalla nukkumaan, on aika laittaa silmät kiinni, on aika rauhoittua. Ja vaikka se ihminen kokee olevansa tosi väsynyt,
niin se ei saa unta, koska hän ei pysty rauhoittumaan. Ja tämä voi sitten johtaa vuorostaan muihin ongelmiin, koska unettomuuskin ja nukkumattomuus on hyvin vaarallista meidän sekä mielelle että keholle. Joten tässä tapauksessa stressi aiheuttaa myös tämmöisiä oheis- ja seurannaisvaikutuksia. Mutta tosiaan toi hermoston ylivireystila on viheliäs vaiva, koska sen hoitaminen saattaa olla kuukausia kestävä prosessi, eikä silloinkaan ole välttämättä takeita, että se ratkaisee ongelman. Eli hermoston ylivireystila ei mikään kovin mukava juttu, kannattaa välttää. Ja muutenkin ehkä tähän väliin on sopiva sanoa. Me eletään nykypäivänä semmoisessa maailmassa ja semmoisessa kulttuurissa, jossa ihaillaan tehokkuutta ja suorittamista ja tavoitteiden saavuttamista ja menestymistä ja sen semmoisia juttuja. Ja totta kai ne on kaikki hienoja juttuja, mutta aina kannattaa kysyä, että onko valmis uhraamaan terveytensä ja hyvinvointinsa niiden eteen. Ja totta kai kun tälleen kysyy, niin kaikki on silleen, että no ei tietenkään, että terveys on aina tärkeämpää. Mutta kun katsoo ihmisten toimintaa, kun keskittyy toimintaan eikä puheisiin, niin huomaa, että monet elävät hyvin tuhoisalla tavalla ja valitettavasti monet heistä ovat matkalla kohti tämmöisiä vakavia terveysongelmia. Valitettava usein ihmisenä on ehkä semmoinen fiilis, että kaikki sairaudet ja terveysongelmat ja vastaavat vaivat, että ne tulee aina jollekin muulle, että niin kuin minulle ei tule mitään tautia. Ne on muita ihmisiä, joille ne taudit tulee. Mutta valitettavasti ne saattaa tulla myös minulle, ne saattaa tulla myös sinulle. Eli jos on vain suinkin mahdollisuus vähän hiljentää sitä omaa tahtia, ressata vähemmän, tehdä vähemmän töitä, jotenkin muokata sitä omaa arkeaan semmoiseksi, että siinä on vähemmän vastoinkäymisiä. Se kannattaa. Se maksaa itsensä takaisin. No mut joo, kuitenkin. Jatketaan vielä stressistä. Yksi asia, tai kaksi ikävää asiaa, jotka on yhdistetty stressiin, ovat ahdistuneisuus ja masennus. Kaksi ikävää vaivaa, jotka esiintyvät usein yhdessä. Ja ihmiset, jotka ovat ehkä kokeneet elämässään ahdistuneisuutta ja masennuksen, tietävät, että kyseessä on aika hemmetin ikävä vaiva, jolla on usein se vaikutus, että se tavallaan vaikeuttaa elämässä vähän kaikkia osa-alueita. Koulunkäynti vaikeutuu, töissäkäynti vaikeutuu, ihmissuhteet vaikeutuu, parisuhteesta huolehtiminen vaikeutuu, lapsista huolehtiminen vaikeutuu, lähes kaikki vaikeutuu. Ja sen lisäksi sekä ahdistuneisuus että masentuneisuus on vuorostaan yhdistetty moneen muuhun terveysongelmaan. Eli tässä me taas nähdään, että tavallaan tässä syntyy ketjuja. Tulee yksi terveysongelma, joka johtaa seuraavaan ongelmaan, joka taas johtaa seuraavaan ongelmaan. Ja kaikkein parasta on, että tätä ketjua ei edes aloita. Ja stressi on aika tärkeä lenkki tässä ketjun alkuvaiheessa. Tai tarkemmin sanottuna ketjun kaikissa vaiheissa, mutta stressistä se usein alkaa. Sitten vielä yksi asia, minkä mä haluan mainita tästä stressin ikävästä vaikutuksesta. Tämä viimeinen on epäsuora vaikutus, mutta stressi vaikuttaa usein ikävällä tavalla ihmisten käyttäytymiseen. Eli voi olla, että se saa ihmisen vaikkapa vetäytymään, tai se tekee hänestä tämmöisen ärsyyntyneen ja raskaan. Ja tällä kaikella on vaikutus tämän ihmisen ihmissuhteisiin. Ja tämä on tosi ikävä juttu sen takia, että kun me ollaan vaikeassa elämäntilanteessa, niin usein parasta, mitä me voidaan itsellemme tehdä, on hankkia apua. Enkä mä et välttämättä puhu siis mistään terapiasta tai vastaavasta, vaikka sekään ei todennäköisesti ole pahitteeksi. Mutta mä puhun siis frendeistä, kavereista. Se, että edes viettää aikaa kavereiden kanssa, se, että meillä on joku, jolle puhua, joku, jolle avautuu meidän ongelmista, joku, jolta pyytää edes jotain pientä tukea, olkoon se jotain käytännön tukea, ehkä joku tarvii jälppiä lasten hoitamisessa tai käytännön asioiden hoitamisessa tai vastaavaa. Mutta kun ihminen on tosiaan ressaantunut, niin tiedetään, että hän alkaa monesti vetäytymään,
tai hän alkaa itse käyttäytymään sillä tavalla, että muut hänen kaverinsa eivät halua viettää hänen kanssaan aikaa. Eli tämä tavallaan eristää ihmisen. Ressin epäsuora vaikutus on se, että ihminen eristäytyy ja jää vaille sosiaalista tukea. Ja se saattaa olla joissain tilanteissa todella, todella vaarallista ja myös ikävää. Ei ole kivaa olla yksin. No ok, ton äskeisen listan perusteella jokainen voi omalla tahollaan pohtia, että onko se ressi nyt vaarallista vai ei. Mutta mun henkilökohtainen arvio on se, että kyllä se on. Ne ei ole mitään turhia varoituksia, että ressi tuhoaa elimistön ja lyhentää elämää jopa 15 vuodella. Ne on ihan asiallisia varoituksia. Niitä kannattaa kuunnella ja sen lisäksi, että niitä kuuntelee, niiden mukaan kannattaa toimia. Hyvin usein, valitettavan usein, ihmiset tuntuu suhtautuvan ressiin vähän semmoisena niin kuin pakollisena osana elämää. Että no, tämä elämä nyt vaan on tämmöistä tosi raskasta ja hektistä ja on niin paljon kaikkea menossa, että eihän tätä ressiä voi välttää. Ja ehdottomasti. Ressiä ei voi välttää. Se on kylmä fakta, että ihminen kokee elämässään ressiä, se kokee vastoinkäymisiä ja ei siinä mitään. Mutta kysymys on tässä tapauksessa siitä, että halutaanko me kokea kroonista stressiä, liian toistuvaa stressiä, koska satunnainen stressi ei ole ongelma. Mutta jos siitä tulee kroonista, niin se täytyy hoitaa kuntoon. Tai no siis ei täydy, mutta kannattaa, koska muuta saattaa käydä aika ikävästi. Että jos sä oot elämässä siinä tilanteessa, että sä huomaat, että sulla on tosi paljon ressiä ja se on päivittäistä, se on jatkuvaa, silloin kannattaa hakea apua. Se voi olla terapiaa, se voi olla jotain käytännön apua, se voi olla ihan vaan sitä, että pyytää tyyli omia kavereita tai sukulaisia auttamaan tavalla tai toisella, tyyli hoitamaan osan sun hommista, ettei olisi koko aika niin hemmetin kiire. Mutta apua kannattaa hankkia. Ja totta kai avun pyytäminen saattaa usein tuntua aika vaikealta tai kiusalliselta tai saattaa tulla semmoinen fiilis, että me ei haluttaisi tavallaan olla vaivaksi kellekään, ei haluttaisi rasittaa muita meidän ongelmillamme. Mutta jos sillä säästetään oma terveys, niin se on aika pieni hinta. Totta kai se voi tuntua vähän ikävältä tai aika paljonkin ikävältä, jos joutuu pyytämään vaikkapa kavereiden tai sukulaisten apua tai hakeutumaan ihan oikeaan terapiaan. Totta kai se voi tuntua ikävältä, eikä siinä ole mitään väärää, että se tuntuu ikävältä, mutta se kannattaa. Se on sen arvoista. Se omasta terveydessä huolehtiminen, tämä on taas jotenkin näitä jekkuja, mihin me ihmiset toistuvasti mennään, että sitä omaa terveyttä, sitä ei arvosta ennen kuin se on mennyttä. Ja sitten sen jälkeen on kiva kelailla, että no joo, no sehän olisi ollut varmaan tosi pieni juttu lopulta pyytää vähän apua, mutta enpä tajunnut, olin hölmö. Eli älkää olko hölmöjä, ja minä puhun tässä myös itselleni, ei olla hölmöjä, vaan hankitaan apua ajoissa, jos siihen on tarvetta. Kroonista stressiä ei kannata kestää, koska se voi johtaa todella, todella ikäviin seuraamuksiin. Alright. Kiitos kun katsoit tämän videon. Tänne oli vähän synkempää settiä, mutta toivottavasti tämä tuntui tavalla tai toisella hyödylliseltä. Heitä kommenttia, jos tulee jotain mieleen. Muistakaa kaikki, että olette loistavia tyyppejä ja palaillaan taas tulevilla videoilla. Se on moi moi!